Tässä videossa näytämme, kuinka NACC-suihkukaappi asennetaan. Asennus käy helpommin, jos sen tekee kahdestaan. Tarvitset seuraavat työkalut: vesivaaka, ruuvinväännin, jakoavain, ristipääruuvimeisseli sekä kaveri. Toimitukseen sisältyy suihkuallas, takaseinät sisältävä pakkaus sekä oviosat sisältävä pakkaus. Nyt tuumasta toimeen. Aloitetaan asentamalla jalat. Jalka, jossa on kaksi kiinnitystä etulevyjä varten, tulee asettaa suihkukaapin ovikulmaan. Sitten asennetaan pohjaventtiili. Aseta suihkukaappi lopulliselle paikalleen. Säädä jalat niin, että allas on suorassa. Asenna ensin suihkusetti kulmapaneeliin, jossa on integroitu hana. Nosta suihkuallasta eteenpäin, jotta seinien asentaminen käy helpommin. Muista, että koko suihkukaappi on nostettava koottuna takaisin paikoilleen, joten älä nosta allasta liian kauas. Aseta kulmapaneeli altaaseen. Kiinnitä ruuvilla ja mutterilla. Nyt riittää, että kiristät ruuvin käsin. Nyt voit asentaa takaseinät. Huomaa lasissa oleva nuoli, joka osoittaa, mikä puoli kuuluu ylöspäin. Aseta seinä kulmapaneelia vasten niin, että seinä on käännetty noin 45 astetta suihkun sisään. Käännä seinää altaan ulkoreunaa kohti lukitaksesi seinän kulmapaneeliin. Nyt kiinnitetään etuseinä. Katso pakkauksessa olevat erilliset ohjeet. Aloita nostamalla ovet irti etuseinästä. Aseta ovi pehmeälle alustalle, jotta lasi ei vahingoitu. Asenna etuseinä takaseinää vasten samalla tavoin kuin äsken. Seinäosassa on kierretanko, joka painetaan suihkualtaassa olevaan reikään. Käytä mutteria ja aluslevyjä ja kiristä työkalulla. Toista sama toisella puolella. Nyt voit asentaa alakulmakappaleen. Aseta ensin tiiviste paikoilleen ja ruuvaa sitten kulmaosa profiileihin. Lukitse kulma altaaseen pitkällä ruuvilla, mutterilla ja aluslevyillä. Kiristä kaikki neljä kulmamutteria lopullisesti. Nyt voit kiinnittää yläkulmakappaleen ruuveilla profiileihin. Vesi tulee kytkeä ennen suihkukaapin siirtämistä paikalleen. Tarkista myös, ettei mikään kohta vuoda. Älä työnnä kaappia kaakelilattialla, sillä se voi vahingoittaa jalkoja. Kiinnitä peitekuori yläkulman päälle. Kiinnitä sen jälkeen yläprikat ruuveilla.
Asenna ovipari. Aloita ripustamalla toinen ovi yläreunan pyöristä. Huomaa nuoli, joka osoittaa, mikä puoli tulee ylöspäin. Paina alempi pyöräpari alas ja sovita pyörät alaprofiilin kiskoon. Toista sama toisella puolella. Kiinnitä kahva. Nyt voit asentaa listat oven ja kiinteän oviosan väliin. Voit käyttää saippuavettä helpottamaan listojen asennusta. Asenna magneettilistat ovien etureunaan niin, että listat osuvat toisiaan vasten ja sulkeutuvat tiiviisti. Säädä ovia tarvittaessa niin, että magneettilistat ovat vastakkain. Liitä viemäriputki lattiakaivoon tai kiinteään viemäriin. Asenna etupaneelit. Helpointa on työntää ne paikoilleen etukulmasta käsin. Kiinnitä lopuksi peitekuori alakulmaan. Nyt kaappi on asennettu. Kiitos kun katsoit.